Nyt saa auto taas kunnon pesu. Mitä vittua sä puuhaat, saatana? Terve! Mulla autopesuhommaa siinä vai? Ei vittu, nyt jätät se siihen. Kato, mä tulin jälleen. Tai mä kastelen sun. Jätät se siihen. Ei, no niin! Lakkaa niin saatana äijä! Jätät se siihen. Ei, nyt kyllä loppuu tällainen peli. Turpa kiinni. Mitä saatana? Turpa kiinni nyt, saatana, kuppelähdet, saatana. Vittu täältä. Lähde menee nyt. Saatana homo. Anna mennä. Eikö nurmikko saatana? Haist vittu. Pysy poissa. Onneksi me otettiin tähän tää mahakäsittely, niin tää on helppo pestellä ihan vaan ruiskuttamalla.